Olemme tanssikoulun master ja minun nimeni on Taja. Tällä videolla opimme aikuisbaletin perusliikeitä. Hei, ensimmäiseksi opetellaan käsien asentoja. Kasva erittäin pitkäksi. Muista kannata ylävartalo, pidä napa sisäänpäin. Laske olkapäät alas, pyöristä kädet. Niin muodostui käsien perusasento. Nosta kädet ensin ylös, navan kohtaan. Tulee ensimmäinen asento. Ava kädet sivulle ja muista kannata kyynärpäät. Kyynärpäät ei saa roikkua, vaan käsien kannatus on hyvä. Hengitä sisään, pidennä kättä ja laske niitä alas kohti perusasentoa. Sitten voidaan nostaa kädet ylös kolmanteen. Eli kädet nousee ensimmäisen kautta taas navan kohtaan. Ylös kohti kolmatta. Muista, että olkapäät ei saa nostaa ylös, vaan pidän taas kaula pitkänä. Ja olkapäät pysyy alhaalla. Kädet on hieman edessä. Hengitän sisään. Avaan kädet toisen asentoon. Muista kannattaa taas kyynärpäät. Hengitä sisään. Ja laske alas. Lopuksi nousen puolivarpaille. Tasapainon. Ja kiitos. Sarja loppu tähän. Kokeillaanko musiikilla? Laske olkapäät alas ja pidä napa sisäänpäin. Hyvä vartalon kannatus. Nosta kädet ensimmäisen asenton ja pysy hetki. Ava kädet sormesta auki. Toisen asenton. Pidä olkapäät edelleen alhaalla. Hengitä sisään. Ja laske sormet ja kädet alas. Ja pidä taas hyvä ryhtyä ja kasva erittäin pitkäksi. Nosta kädet taas ensimmäisen asentoon. Pidä olkapäät koko ajan alhaalla. Ja nyt nosta kädet kolmanteen. Olkapäät edelleen alhaalla. Liike alkaa sormesta. Toiseen asentoon. Ja kerran vielä hengitys. Ja laske kädet alas. Nosta kädet ensimmäisen asentoon. Muista, että se on navan kohdalla. Ja puolivarpeille ylös. Napa edelleen sisäänpäin. Laske kantapäät alas. Ava kädet. Hengitä sisään. Kädet pitkäksi. Ja laske kädet alas. Kiitos. Tässä oli se sarja. No niin, seuraavaksi tehdään plie-sarja. Eli pidetään jalat ensimmäisessä asennossa, kantapäät yhdessä ja polvet laitetaan yhteen. Käsi alas perusasentoon. Hengitän alkusoidolla sisään ja avaan käden ekan kautta toiseen. Taas pidä erittäin hyvä ryhti. Ja vartalon kannatus. Polvet menee koukuun ja varpaisiin. Koko jalkapohja pysyy maassa. Ja nouse ylös. Tehdään kaksi plietä. Vielä toinen, muista pidä plien aikana taas edelleen hyvä kannatus. Nousen puolivarpeille ylös, kasvan erittäin pitkäksi. Ja muista, että käsien kannatus on hyvä. Laske kantapäät alas. Hengitä sisään. Katse seuraa käsiä ja mennään grand plien, eli tehdään ison plien
kantapäät nousi itsestään ylös, laske niitä alas ja suorista lopuksi polvet. Ja tehdään vielä kerran grand plie. Eli pidä koko jalkapohja maassa. Kantapäät nousi itsestään ylös ja laske niitä mahdollisimman nopeasti maahan ja lopuksi suorista jalat. Ja sarja loppu tähän asentoon. No niin, kokeillaanko musiikilla? Hengitän sisään. Avaan käden auki. Kasva pitkäksi. Pidä koko jalkapohja maassa. Ylös. Ja lopuksi suorista polvet pitkäksi. Laske olkapäät alas. Hyvä ryhti pysyy koko sarjan aikana. Sitkeä liike. Nouse puolivarpeille ylös. Pidä napa sisäänpäin. Pysy hetken. Voi kokeilla tasapainoa. Käännä katse. Ja grand plie. Laske kantapäät alas. Ja avaa lopuksi käsi toisen. Hengitä sisään ja kokeillaan vielä kerran grand plie. Käsi ja jalat liikku yhtä aikaa. Kantapäät lasken alas. Hyvä, ja hengitä sisään. Ja lasken käsi alas. Ja laske myös toisen käden alas. Ja pidä hyvä tasapaino ja hieno ryhti. Kiitos tästä sarjasta. Hei, ensimmäinen tangosarja alkaa yleensä kasvot tangon päin. Eli käännä kasvot tangon päin ja laske molemmat kädet kevyesti tankoon. Jalat pysyy ensimmäisessä asennossa, eli avan jalat reidestä auki, varpat katto hieman sivulle ja koko jalkapohja pysyy tasaisesti maassa. Ojennan jalan sivulle ja koukista nilkkaa. Pidä polvi suorana. Ojenna vielä kerran ja vie takaisin ensimmäisen asentoon. Tehdään vielä kerran sama liikettä. Muista pidä oikein hyvä ryhti ja kasva pitkäksi. Ja koukista vielä kerran, ojenna ja sulje. Tehdään yhden plien, eli koukista polvet, pidä edelleen koko jalkapohja tasaisesti maassa. Ja nouse puolivarpeille ylös, pidä polvet suorana ja hyvä ylävartalon kannatus. Tehdään sitten liike saman tien toisella jalalla, eli kaksi kertaa. Koukun. Yksi kerta plien, eli polvet koukistu. Ja yhden kerran nouse hienosti tasapainon ja pidä polvi suoraan. Kiitos, että olit mukana opetelemassa baletin perusliikettä. Jos haluat oppia lisää, tervetuloa Tanssikoulumasterille.